Tapani Kiiski, Rauta sai toimitettua Q3:lla korkean liikevaihdon, vaikka globaalien toimitusketjujen tilanne on haastava. Tuliko tälle liikevaihtoon lainkaan jättämiä ja kuin vaikeata tämä operointi tässä markkinatilanteessa oli? Jättämiä ei tässä Q3:lla vielä käytännössä katsoen tullut. Ne oli hyvin, hyvin marginaalisia. Se, mikä oli sitten selvää, että jonkun verran tuli jo hintojen aiheuttamia ylimääräisiä kustannuksia, mutta nekin oli kohtuullisen vähäisiä Q3:n aikana. Sen sijaan nyt Q3:n lopulla tämä tilanne on selvästi eskaloitunut ja riskit ja epävarmuus on Q4:n osalta kasvanut. Ja arvioidaan nyt jo, että joku osa niistä asioista, mitä Q4:lle alun perin on suunniteltu, niin tulee lipsumaan ensi vuoden puolella. Saitte Q3:lla kannattavuuden selvästi plussalle, mutta toimitusjohtajan katsauksessa et vaikuttanut erityisen tyytyväiseltä. Millainen Rautin kannattavuuspotentiaali on sun mielestä ja mitä sijoittajan pitäisi ajatella tästä? No, mä näen, että pidemmässä juoksussa meidän kannattavuuspotentiaali on jonkun verran parempi kuin se nyt on. Mehän ei ole mitään numeroita julkaistu ja en sitä nyt tässäkään sen takia tee, mutta parempaa pitää pystyä. Tämä, niin kuin itse sanoit, niin liikevaihto oli kohtuullisen hyvä ja noin isolla liikevaihdolla pitäisi pystyä kyllä parempaan. Kaikkien pörssiyhtiöiden osalta inflaatio on näinä päivinä iso teema. Miten tämä vaikuttaa toisaalta teidän olemassa olevan tilauskannan katerakenteeseen ja uusmyyntiin? No, tilauskannan katerakenteeseen niin vahinko on tapahtunut jo. Me yritetään tietysti, otetaan niin päin, että iso osa olemassa olevasta tilauskannasta, niin ostothan on tehty jo, tai tilaukset, jolloin hinnat on jäädytetty. Se, mikä on meille hankala tilanne, niin on ne, joissa on ollut niin kuin neuvottelut käynnissä tai juuri äskettäin saatuja tilauksia niin, että ei ole vielä ehditty jäädyttää ostojen hintoja. Ja siellä on selvästi epävarmuutta ja riskiä, ja niiden kanssa nyt taistellaan. Sitten taas tulevat tilaukset, niin mä uskon, että takaisin nimenomaan liikkeelle lähtevät myyntiprosessit, jossa ei ole tarjousta vielä annettu tai hintaindikaatio, niin mä uskon, että me pystytään hyvin, kohtuullisen hyvin viemään ne niin kuin hintoihin, koska kaikki laitteet hinnoitellaan tapauskohtaisesti, räätälöisesti, asiakaskohtaisesti, niin silloin meillä on niin kuin lähes puhdas pöytä edessä. Et se on tietyn ajanjakson tilaukset. Mä sanoisin, tämän vuoden Q2-3 aikana saadut tilaukset, joissa on niin kuin hankaluutta. Saitte Q3:lla erittäin hyvän tilauskertoman, lähes 60 miljoonaa euroa, 2 isoa Venäjän projekteja ja palvelupuolella myöskin, ainakin meikäläisen kirjanpidon mukaan, ennätysmyynti. Miten kuvailisit tätä niin kuin markkinatilannetta ja sen jakautumista eri sektoreille ja toisaalta alueille? Jos aloitetaan sitä maantieteestä, niin selvä painopiste on, siis Venäjä on tällä hetkellä lähes tulikuuma. Siellä on hirveästi kaikenlaista työn alla. Mitkä niistä oikeasti menee maaliin, ei voi tietää, mutta niitä on tosi paljon tällä hetkellä. Eurooppa, Pohjois-Amerikka, sama juttu. Ei ehkä ihan niin kuumia, mutta hyvin aktiivisia markkinoita kuitenkin. Ylipäätään teollistunut maailma on jonkunlainen ketsupipulloefekti tapahtunut. Osittain mä uskon, että siinä on niin kuin investointivelan paikkaamista, mitä on kertynyt tässä osittain sitten tätä niin kuin erilaisten elvytystoimien aiheuttamaa rahan löysyyttä, joka sitten provosoi investointia. Sen sijaan sitten tuolla kehittyvillä markkinoilla on selvästi niin kuin hiljaisempaa, korona kiusaa enemmän ja nyt sitten viime aikoina noussut siellä vielä korostetummin esille nämä energia-inflaatioriskit. Eli näin. Ja nyt tietysti tämä sitten heijastuu osittain niin kuin tuotteisiin, että perinteisillä teollistuneilla markkinoilla menee korkeampaa teknologiaa, kalliimpaa teknologiaa, kun sitten taas siellä, ja se menee tällä hetkellä hyvin, kun taas sitten tämä kehittyvien markkinoiden tuotteet kärsii tästä markkinan jakautumisesta. Miten Rautalle sopii tämän tyyppinen markkinatilanne? Niin voisi kuvitella, että aika hyvin. Tämähän on meille niin kuin paras mahdollinen tilanne siinä mielessä, että juuri sitä kysytään, missä me ollaan vahvimmillaan. Saatiin yleisökysymys tuolta meidän yhteisössä, jossa haluttiin tietää, että miten Raute on pärjännyt suhteellisesti kilpailussa tässä viime aikoina, kun markkinatilanne on ollut puutuota sektorilla kuuma. No, kyllä me itse arvioidaan, että me on mieluummin voitettu markkinaosuutta kuin hävitty. Ennen kaikkea ne kaupat, missä me on nyt oltu niin kuin mukana ja jotka me on tunnistettu semmoiset, jotka me halutaan, niin kyllä me on ne onnistuttu saamaan. Ei ole semmoista hävittyä kauppaa ei ollut, joka olisi niin kuin kipeätä tehnyt. Toki jotain hävitään aina, mutta ne on sitten ehkä sekundäärisempiä asioita. Kiitoksia paljon haastattelusta, Tapani. Kiitos.